Unarin järvivesissä vetivät uiton hinaajat perässään suuria pyräitä aina 1970-luvulle, kunnes puutavaraa alettiin ajamaan Unarin luusuon alapuolelle Ounasjokeen laskevan Meltausjoen varteen. Ennen tätä järven rannat olivat tulvillaan erikokoisia puutavaralansseja ja Unarinjärven selällä puksuttelivat lukuisat uiton moottoriveneet ja hinaajat. Uitettiin Moulusjoki ja silloin oli pieniä purouittoja. Ja sitten Unarijärvi veettiin sitten Pyrhäillä ohi ja Meltausjokeen päästettiin sitten ne puut. Siinä oli siinä jokisuussa Koiranniemessä niin puomia, rivistöjä, niin säilytyspaikat. Ja siellä oli 10 puomirivistöä siinä rannalla. Ja ne sitten siitä kerättiin puut siitä jokisuusta niin pyrhäisiin puomien sisälle ja sitten hinaajat veti sen sinne Meltausjokisuun. Moottorissa se ankkuri viettiin sinne. Se oli semmoinen 800 metriä sitä sinkkiä ja moottori kelasi sen ja pyräs tuli siinä matkassa. 50-luvun alkupuolella oli ne Suomen suurimmat savotat, niin isoja pyrhäjä ollut, että tuossa tuo salami, niin se on 800 metriä leviä, niin siinä on pitänyt kummallakin rannalla olla miehet sitä pyrästä niin pukkaamassa irti rannasta, ettei se, että siinä on aika paljon puuta ollut. Uitonkymppi Uurtamon päiväkirjamerkinnän mukaan esimerkiksi vuonna 1956 Unarinjärven yli varpattiin 72 pyrästä ja kaikki puut oli uitettu juhannukseen mennessä. Hännän ajo Unarista Ounasjoelle kesti 10–15 päivää. Vuonna 1957 Välikosken niskalle Vanhantammen viereen valmistui uusi tammi. Olihan sillä tietenkin sitten välissä, kun sato räntää ja tuuli pohjoisesta ja paleli ja oli kylmä, niin siellä aina ollut mukava, mutta enimmäkseen oli mukava. Sillä oli uitolla semmoinen hinaaja, siinä oli 2 ponttoonia näin sitten ja kämppä siinä ja millä ne hinasi niitä pyrhejä. Niin se syttyi palaamaan tuossa melkein tässä kohdalla. Se huilasi sitten tuonne Vaararantaan päin. Siinä oli niitä polttoainetynnyreitä. Niin tietenkin ne kuumeni ja se yksi syttyi palaamaan ja lensi tuonne Vaaraan ja niin syttyi mettäpalo sitten tuohon Vaaraan. Ja semmoista. Ja sitten ne hinas sen tuohon, siinä uiton rannassa oli semmoinen puju semmoinen juttu siellä järvellä, niin ne sen siihen hinas ja siinä ne sitä sammutti sitten. Muistan vain poikasena, että rannalta katseltiin niitä, kun pyrhejä vietiin. Vanhat uittoäijät sieltä huuteli sieltä hinaajan kannelta, että pikkupojat pois rannalta tulee iso aalto ja vii. Ne halusi varoitella tietenkin poikia, ettei ole siellä omipäin jokivarressa, tai järven rannalla vesistössä. Minun aikana 70-luvun loppupuolella niin se loppui, että ne tuotiin sitten Meltausjoen puolelle ja siinä Meltausjokivarteen ja sieltä sitten laskettiin jokkeen. Viimeinen uitto oli semmoinen, että uittoyhdistys ei ottanut tuolta joelta, esimerkiksi Riipijoelta raisikkaan, uitettiin vain tämä Unari ja tästä alaspäin. Niin sitten isännät sieltä toi omat puunsa sitten omilla konstilla ja se oli aika huvittavaakin kyllä. Miekin siinä porukassakin oli, kun me sieltä toimme niitä pikkusilla moottorilla, niitä hinattiin, niitä pyrräjä yritettiin saada sieltä ja se oli semmoista aikaista värkkäystä. No sitten oli vähän laiskuus, tuli kun tuohon Kukaskosken tultiin, sehän on uittoaikana ruopattiin niin kuin moni muukin koski oikeasti, niin ja arvelimme, että kyllä se pyräs menee pikkupyräs läpi siitä. Mutta eihän se mennyt ja se tarttui kiinni siinä ja siinä tuli pientä probleemaa meillä, mutta siitä selvittiin kuitenkin, ei hukkunut yhtään siinä uiten. No miten saitte irti? No kyllä siinä jouduttiin lyömään koppeli irti vaan ja purkamaan ja antaa mennä. Ja virta vei puut. Virta vei puut. Ja sen jälkeen me ei sitten enää saatu niitä, kun se tultiin Koskealas, niin en mä saaneet enää pyrrä sen sitten, niin me joudumme niitä katimaan tänne pitkin sitten Unarijärven asti. Se olikin aika monen homma. Mutta
näin se pelasi. Ja se oli viimeinen sitten se uitto sillä joella.